Turha hätäinen ratkaisu. Ingves vetää pallon maalille. Lyyskilä paikkaa, mutta Lyyski ottaa pallon vielä haltuunsa. Kaatuu sen jälkeen teatraalisesti. Vetääköhän Lyyskille tästä varoituksen? Eiköhän Lyyski saanut jo varoituksen. Eli se on sitten röd kort. Kyllä. No niin. Ollikaisen kova ratkaisu siihen paikkaan, kun 75. peliminuutti on käynnissä. Lyyski sai 6 minuuttia sitten varoituksen. Nyt tulee toinen siihen. Ja tällä tavalla keltainen muuttuu punaiseksi. Ja se tietää Jani Lyyskille yhden ottelun huilia. Hän on IFK:n kotipelistä Jaroa vastaan pelikielossa. Ja sitä sopii ihmetellä, miksei Lyyski ammu vaikka huonommalla jalalla, koska paikka on niin herkullinen. Ja tämä on filmaamista, josta erotuomarit eivät pidä sitten lainkaan. Erittäin ammattimaisesti ja sitä Lahti kyllä tekee. Tukon pääsee palloon kiinni ja pystyy tästä mahdollisesti lisäämään Alex första farlighet står Jani Lyyski för nästan på egen hand när han försöker sig på ett tillbakaspel. Men bollen hamnar hos en BK-spelare. Dock lyckas han reda upp situationen. Helt förkastligt och helt förjävligt. Det är på ett taktiskt plan vi förlorar det här tycker jag. Sådär.